No niin, hyvää päivää mun katselijat. Tällä kertaa me ollaan täällä luonnossa ja mulla on teille tämmönen tie. Ja kysymys kuuluu, johtaako tämä tie Hollywoodiin? Puhutaan ensimmäisenä aiheena tässä videossa vähän äänestä ja siitä tasapainosta, mikä on kuuntelemisen ja metelöinnin välillä. Enemmän meteliä kuin mitä kuulet. Vai kuuletko enemmän meteliä kuin mitä tuotat? Jos tää on epätasapainossa, niin jotain tärkeet jää huomaamatta. Tätä melusaastetta on nykyään kaupungeissa niin, että jos haluaisi löytää paikan, missä esimerkiksi kuulee linnut, niin kuin ne oikeastaan kuuluu, niin kyllä pitää mennä aika kauas. Se, mikä ero YouTubettamisessa Hollywoodissa on ihan selkeästi se, että mä en voi määritellä samalla tapaa kaikkea, mitä siinä leikkauksessa kuuluu ja näkyy. Seuraava kysymys onkin juuri tämä. Mitä jos mä voisin määritellä sitä, mitä mun videot on enemmän? Ja elämässä riittää niitä asioita, joita me ei olla voitu määritellä. Esimerkiksi just se, että no minkälainen päivä tänään on. Periaatteessa nykypäivänä me voidaan myös määritellä se, että minkälainen päivä tänään on. Ja monesti tubettaminen on varmastikin ollut juuri tällaista, että kuvataan sitä, mitä se nyt sattuu olemaan. Mutta mulla ihmisenä on alkanut kasvamaan mun sisällä enemmän ja enemmän sellainen fiilis, että mä kykenisin määrittelemään sen paremmin. Mä kykenisin luomaan jotain hienompaa. Jos mulla olisi se valta. No niin, tulin tänne kirjastoon vähän skriivailemaan ja tällä kertaa työstän tästä tämmöstä tarinaa pieleen menneistä häistä. Eli meillä on häät, yksi vieraista heittää kakkua ojaan. Ja toi tarina päättyy jotenkin silleen, että kun se kaahaa sieltä hääpaikalta pois, tää vieras, joka suuttu niissä häissä, niin se pysäytetään, poliisi pysäyttää sen ja sitten poliisit kysyy sieltä muovikassia ja rekisteriotetta. Ja sitten kun se ei yksinkertaisesti vaan löydä sitä muovikassia sieltä hemmetin autosta, niin voitte vaan kuvitella, mitä siinä seuraavaksi käy. Kävin tuossa kaupassa tosiaan ja ostin tällaisia, mutta en ostanut muovikassia. Se ei ole ekologista. Mulla on tämmönen kynä. Sitä voi käyttää työkaluna tässä. Noin. Mä syön näitä tortilloja pelkästään, koska mä olen eräjorma. Tuommoisen runon skruuvasin tossa. Pieleen menneet häät, nyt on hyvät säät. Kenen perspektiivistä elämän näät, luetut on tiilen päät, pian koittaa taas lumet ja jäät. No, miksi just sit Eviaan? Mikä tekee tästä vedestä mukaan niin paljon parempaa? No, se on yksinkertaisesti, että tää pullo on muotoiltu ihmisen käteen sopivaksi. Tää on hyvä designi. Tää korkki on tavallista isompi. Tästä on hyvä juoda. Tajutteko? Ja toiseksi on se, että tämä pullovesi ei sisällä fluoridia. Ei me kolmas silmä tukkoa. Siis nämä uudet korkit on kyllä niin saatanan perseestä. Tämä nyt on vähän paremmin ajateltu. Tuossa kun mä kirjoittelin, mulla heräsi tämmönen ajatus siitä, että on paljon asioita tosiaan, joita me ei voida määritellä. Mutta sitten on asioita, joita me voidaan käyttää. Ja kysymys kuuluu tää, että onko nämä asiat, joita me voidaan käyttää, sellaisia, jotka rupeaa myös määrittelemään meitä? Sekin mätsää. Ja tosiaan, meikän tästä räppäilemisprojektista. Mä oon lähinnä freestyle-räppäily tuolla luonnonhelmassa. Räpissä monesti kannustetaan ihmisiä käyttämään huumeita. Ja mun mielestä se ei ole niin kuin hyvä juttu. Ja mä toivoisin, että mä voisin olla semmoinen artisti, joka loisi tähän genreen uudenlaista näkemystä. Eli jos meille esimerkiksi tulee tämmöinen niin kuin inventio vastaan ja sanotaan, että tässä on niin kuin arvoa, tätä voi käyttää, niin
Onko tämä oikeasti totta, jos se alkaa meitä määrittelee jossain vaiheessa? Monesti on huomannut tänne, että ainakin miehillä on semmoinen tietynlainen utilitaarinen näkemys elämään, jossa käytettävät asiat on yleensä niitä, joilla pannaan niinku arvoa. Voi olla kuitenkin myös näin, että jos sitä ei voi käyttää, niin se vapauttaa meitä. Se riippuu hyvin paljon ihmisestä ja elämänkatsomuksesta, että no miksi totuusetsivän videoissa ei ikinä näy ketään toista? Se johtuu siitä, että visuaalisesti se ei ole mun mielestä hyvä juttu. Toiseksi se melkein kaikki pitää hirveet rääsyä päällä. Ja kolmanneksi on se, että jos joku muuttaa mielensä, että se ei halukaan olla mun videolla, niin se on ihan hemmetin hankala juttu. Mä oon ammattilainen tässä hommassa, mä tiedän mitä täällä YouTubessa saa tehdä ja mitä täällä ei saa tehdä. Mä tiedän mikä on järkevää sisältöä tänne ja mikä ei ole järkevää sisältöä laittaa tänne. Äärimmäisen tärkeä asia on yksityisyys ja se, että mun videoilla ei saa esiintyä mitään sellaista, joka tavallaan niin kuin loukkaa jonkun toisen yksityisyyttä. Toinen juttu, jonka mä oon tajunnut, on se, että itse asiassa hyvin harvat ihmiset edes haluaa olla kameran edessä. Jännä juttu, että te ette ole kovin tietoisia siitä, että nykymaailmassa on kameroita melkein joka paikassa. Tämä on yksi sellainen juttu, joka määrittelee totuusetsivä ammattimaisuutta tässä YouTubettamisessa. Se on se, että mä yksinkertaisesti helvetti tiedän, että mihin se kamera kannattaa kohdistaa. Älypuhelimessa, koska siinä on niin monta funktiota, mitä sä voit sillä tehdä, niin sä et ikinä tiedä, että jos joku ihminen pitää sen älypuhelinta tälleen, että kuvaako se sillä hetkellä susta videoa. Mä parjaan noita laitteita todellakin paljon mun YouTube-kanavalla. Siinä mielessä älypuhelimien omistaminen on ihan helvetin huono valinta sun oman yksityisyyden kannalta, mutta myös toisten ihmisten yksityisyyden kannalta. Se on ihan hienoa silti, että te katsotte mun videoita niillä. No, sitten siihen liittyy, että jos te olette itse ajatellut ikinä tubettajaksi ryhtymistä, ja tätä oppii tekemään jossain vaiheessa silleen, että sä katsot vasempaa ja oikeaa ja jokaiseen suuntaan, ja sit tulee vaan semmonen välähdys, jolloin sulla on se, mitä sä ajattelit sanoa, ja se ympäristö niin, että ne mätsää. Tästäkin on tullut tietynlainen tapa tulla tänne puistoon aina istumaan vähäksi aikaa ton päivän jälkeen ja skriivaa vähän runoa tai räppilyriikkaa. Se olisi kyllä tosin tietysti kiva, jos voisi oikeasti niin kuin työskennellä jossain paremmassa mestassa. Mutta on tää vitun tubettaminen tällaista, että sitä joutuu tekemään vähän missä sattuu. Tuommoisesta aiheesta kuin työrauha voisin sanoa sen, että se on toisaalta ihan kiva, että välillä tulee niinku tämmösiä esteitä ja katkaisuja sun niin sanottuun työrauhaan, jolloin sä voit saada jotain uusia ideoita. Mut sitten taas joskus se on todella vittumaista, että sä et voi niinku tavallaan tehdä sitä, mitä sä haluat oikeesti just sillä aikataululla, kun miten sä sitä haluisit tehdä. Tämmöisissä luovissa asioissa se vaan niinku ottaa aikansa. Sit syntyy hyviä videoita.